tämä 4x300 metriä vauhtiin. Helsingfors IFK on vetäminen tuulaan. Helsingfors IFK johtaa tällä hetkellä miestäni 17-vuotiaiden 4x300 metrin viestiä. IFK vaihtaa ensimmäisenä toiselle osuudelle Pekka Sinkkonen. Ja hyvissä asemissa myös Länsi-Uudenmaan urheilijat ja Jyväskylän kenttäurheilijat Lahden Ahkeraa, Porvoon Akilles sekä Oulu Pyrin. Ja Helsingfors IFK on ottanut pienen kaalan Lahden Ahkeraa tässä vaiheessa kakkosena, kolmantena Jyväskylän kenttäurheilijat, sitten Oulu Pyrin. IFK vaihtaa ensimmäisenä ja matkaa Daniel Lundmark. Lahden Ahkera kakkosena ja siellä Joonas Kanerva. Ja Jyväskylällä on Julius Toivola. Daniel Lundmark vie hoidettua viestiä. Sitten pieni hajurako ja Lahden Ahkera Jyväskylän kenttäurheilijat ja Porvoon Akilles neljäntenä. Ja ankkurit matkaan, IFK:lta lähtee Jesse Lehtimäki. Lahden Ahkera vaihtaa toisena Lauri Eerola. Sitten Jyväskylän kenttäurheilijat ja heillä ankkurina Daniel Savolainen. Ja takaa tulee Porvoon Akillekset Lauri Tuomilehto. Ja loppusuoralle tullaan IFK vetämään Suomen ennätys tässä ikäluokassa 2.21.94 Turun Urheiluliitolla vuodelta 2007. Ja IFK painaa loppuun asti. Suomen ennätystä ei tule, mutta Suomen mestaruuteen Helsingfors IFK hopeaa, Lahden Ahkera bronssia. Jyväskylän kenttäurheilijat Porvoon Akilles neljäs ja Oulu Pyrin viides. Korjataan Tammela Ryske 5, Oulu Pyrintö 6. Helsingfors IFK, Suomen mestari, videotaululla onnelliset mestarit, Helsingfors IFK.